你有没有在要大老板的大碗天地大老板的什么老子要在那么多钱哎呀我忘了天地要在那么多钱第一场最后老爸爸Joo, aivan mahdollista. Täällä tämä hämmästellään. Näitä lylyy tuomit ja siellä on Wienernitselit, siellä on kaikki. Kylläkään täällä on näitä pusseja, kuinka paljon näitä on tänne laivaan. Mihinkään ollaanko? Onko se lyly, ajattelin lähetäänköhän me Ruotsiin vai mennäänköhän me eteen? On. Tämmöiset on lylyt tuomit. Näitä on 1, 2, 3, 4, 5 pussia evästä. Voi mahdoton paikka. No niin, siinä kiitollisuudella. Joo, tässä on kavalkaadi sitten tästä Lyly ja Anna-Liisan tuomisia. Tässä oli tänne, tuotiin tämmöistä vähän vanhuksille apua tähän. Ei tarvi niin ruokakauppaan mennä äkäisesti, kun eihän sitä tietenkään ole sitä rahaa. Kato, onhan se nyt aika arvokan lasti, että jos tämä niin kuin vie ystävälle. Olipa ystävällisiä ihmisiä. Ei tässä voi muuta kuin huulipyöriänä ihmetellä tätä. No, Lyly on ollut ennenkin hieno mies. Ja nyt on, tämä on niin kuin olisi tullut toinen joulu. No kiitoksia.